Mä oon Hanna ja mä oon lentoemäntä Norralla. Ja tänään meidän lennolla saa kyllä mun kollega hoitaa kuulutukset, sillä mun ääni on hiukan matalampi kuin normaalisti. Mä innostuin varmaan ensimmäisen kerran ilmailusta jo pikkutyttönä. Ihannoin lentoemäntiä niin kuin moni muukin pikkutyttö tekee. Koulujen jälkeen mä lähdin ulkomaille. Mä olin 7 vuotta ulkomailla ravintolassa töissä ja matkaoppaana sekä kohdepäällikkönä. Ja sitten oli aika tulla takaisin Suomeen ja mä ajattelin, kun mä olin maailmalla jo oppinut tuntemaan lentohenkilökuntaa, että toi voisi olla kiva työ, että saisi vähän vielä reissata, mutta olla kumminkin Suomessa. Silloin täällä on jalat maassa. Ja meillä norralainen yhteishenki niin näkyy työssä siinä, että meillä on kaikilla yleensä hirveän mukava olla siellä. Voi olla, että me lennetään ei niin tuttujen henkilöiden kanssa, mutta kun me istutaan kaikki siihen crewbussiin alas, niin me ollaan kuin yhtä suurta perhettä. Tuntuu, että meidän Norra poikkeaa muista ilmailualan toimijoista sillä, että meitä on vielä suht vähän työntekijöitä ja me lennetään pienissä koneissa, joten me ollaan yksilöitä siellä, eikä vaan numeroita paperilla. Ja mun mielestä tämä on meidän etu, että me saadaan loistaa jokainen omana itsenämme siellä ja näin meidän toivotaan tekevän. Mut saa innostumaan tästä työstä joka päivä se, että joka päivä on erilainen. Mä suosittelen tätä työpaikkaa sellaisille, jotka haaveilee työstä ilmailun parissa ja on kunnianhimoisia asiakaspalvelijoita. Mun mielestä ei ole häpeä sanoa, että on aina unelmoinut olevansa lentoemäntä tai stuertti, vaan se on ehkä plussaa tässä näin, mutta täytyy myös olla tiedossa ne realiteetit, että tämä työ on muutakin kuin vaan korkojen kopisuttamista täällä Helsinki-Vantaan lentokentän parkettilattioilla. Mun terveiset sellaisille, jotka unelmoi työstä ilmailun parissa on, että tavoitelkaa niitä unelmia. Kilpailualalla on kova ja joskus voi tuntua siltä, että on vaikea päästä, mutta ei kannata luovuttaa ensimmäisellä eikä toisella kerralla, kun hakee paikkaa. Ja voi tietenkin opiskeluiden puolestakin miettiä, että mikä tukisi tätä työtä, että meillä on laidasta laitaan ammattilaisia monelta alalta.